vaan puolustellaan. Tää tulee semmonen kuparki. Niin just. Lähtee lähtee. Mitä jos pääset nyt tosi. Joo, joo. Etenä nyt takarella. Niin märkää kylmät. Joo, se on jopa kun kastuu. Minä voin olla. Niin, niin. Joo. Jätän sinne. Joo, mä luulen. Päivän edistetty. Joo, vai? Tämä on vasta kumissa. Joo. Sitten niin moneen kertaan, että tästä lähtee vaan sellaisia, jotka on valmiita kovalle vastaan. Joo, en mä päästä olentaa sen mielestä. Joo. Ja niin sitten vähäksi aikaa kertaa. Alata. No niin, tässä Rastilla on hommat täysin selvä. Odotamme vain niin tulevia kurssilaisia. Joo, onko kyllä teillä varusteet tässä kaikki? Vai tuletteko tonne, niin otatte sieltä ensimmäiset mukaan ne? Ja Käppeli hakee kerhon varusteet, eli se pistolivyö. Suojalla sitten kuulo. Mut protikkamittariin myötä. Älkää sano, että piik, koska otetaan protikka sitten tuohon kovalle rastille, kun on vaan yksi. Mitä? Siis tämähän on hyvin sektorin lähellä, että vaara momentti. Sama kuin meidän, niin se eka rasti on semmoinen. Sen jälkeen pari rasti, kun syssä on kolme rasti. Ja aina on semmoinen vähän, se on luontainen jokaiselle, että jokaiselle tulee semmoinen tietty, mä en tiedä, onko se adrenaline tai mikä kihattaa. Ei siis kannata mitään, se menee pois. Tässäkin olisi ollut ehkä hyvä, jos olisi ampunut pari laukasta jossain, sit mennyt tuohon vasta, niin olisi saanut. Selvä. Tehdäänkö niin, että kaksi ensimmäistä lähtee siitä polkua pitkin Paulin mukaan. Joo. Kylmärastille. Vanhana vikoitsija mukaan. Onko täällä muuttavaa? Joo. Joo, onko sun kamat mukana? Täällä on yksi kanisteri, semmoinen kanssa on tuossa asiassa. Joo, kaksi kaikista kiireellisintä voi seurata tai vähemmän kiireellistä. Mitä me tehdään tuo sitten? Mitä kautta tulee kaverit tuohon? Otetaan tästä. Onko nimilistä vai tuleeko sieltä vaan, että voisi olla ihan huutamalla. Tänä päivänä on halvempaa kuokkari, tuli 69, niin 4,5 varmaan tänä päivänä maksaa. Niin mä yleensä ammun mieluummin tolkuun. Se on vähän kevyempi se toinen ase. Siinä on parempi laukaisu ja muuta, mutta mites tää on tämmi? Joku on sanoi, että tossa on ollut jotain. Yhtään mitään. Täällä ei tehty yhtään mitään. Tässä on laukaisukin ihan alkuperäinen. Joo. Mulla tästä helvetin. Tää jää sulla taakse, jos on lipas. Kokeile parmista. Se on vähän jäykkä, mutta niin on myös sen saa pehmässä halu, mutta mä en oo kattonut, että mun tarvitsi tehdä sen.
ei tää kyllä liian jäykkää. Laukas on semmonen, mikä mä tykkään, että siinä on etuveron jälkeen tulee selvä kynnys ja sen jälkeen se lähtee. Joo. Tässä on se kynnys. Niin, sit kun painaa, niin lähtee. Sitä sais tehtyä, mut mä oon halunnut pitää ihan vakiona, että mä en ole halunnut tekee yhtään mitään. On kyllä ihan hyvä tehtyä se laukas. Mä oon kyllä joskus testannut pekkinkin. No joo. En mun mielestä mitkään mitään vikaa. Se tunnetteko se hyvin ottaa sen? Siinä on aika niin kuin löysä se etuveto ja sit se niin jäykkenee. Hyvin siinä. Tänä päivänä voi kuka tahansa joutua puolustamaan itseään tai lähimmäistään. Tilanne saattaa yllättää kenet tahansa. Hei pappa! Sitten Veska tänne! No, Veska tänne! Mikäs täällä on? Kunnan nuori mies tulee auttamaan. Yeah!
Tässä vaiheessa ukki sisuutuu ja päättää näyttää hulikaaneille, mistä puusta hänet on tehty. Ukki on oppinut aikoinaan, että kaveria ei jätetä. Ota sinä tää kenttä. Kolmekymmentä.
Ampuja valmis! Konkreettisesti osoittaa teille, mistä on kysymys. Tästä on kysymys. Seinälän paksuutta 20 senttiä ja se luo teille väärän mielikuvan turvallisuudesta.
sitten päärakennukseen räjäytysryhmä oikealla olevaan rakennukseen ja sen vieressä olevaan asemaan. Tulitukiryhmä sen oikealle puolelle rakennusten tasalle. Tehtävänä torjua edestä tuleva panssarein vahvistettu vastahyökkäys. Käytetään tässä harjoituksessa TNT:tä. Panosmäärä tulee olemaan 200 grammaa, eli te käytätte kovia räjähdysaineita. Tässä on tietysti semmoinen harjoitusvihoinen, jossa vieressä voi ampua. Piirin tähän Ollille, viedään tänne sivuun, ei katsota sinne puristetaan yhtään. Asento! Katse oikeaan päin! Ilmoitetaan rastin vetäjälle, ylikontantti Karnakarille. Herra ylikontantti, ensimmäinen joukkojen vaamme harjoituksiin. Kiitoksia. Katse eteenpäin. Lepo! Tällä rastilla tarkoitus suorittaa kovapanosammunta. Aiheena on joukkueen hyökkäys asutuskeskuksessa. Kumpareen takana joukkueen verran vihollista, kaksi tankkia. Vallataan takas meidän huoltokeskus. Toimitaan harjoitellun kuvion mukaisesti. Taistelutunnus, örinää, tunnussana, rakasta rökellystä, onko kysyttävää? Sisään.
Ja etumat kuuluu laulun ääntä. Kolmannen joukkueen johtajana. Me lähdetään tästä tuon kakkosjoukkueen perään tuonne elokuvateatteriin ja siellä pidetään koko porukalle puhuttelua. Asento, käännös oikeaan päin. Mars. Luulta, että ensimmäinen joukko on valmiina. Epo. No niin, teillä nyt koulutuksen nyt tämän päivän ensimmäinen rasti on rynnäkkökivääri kolmosen kohdistusammunta. Ja ihan ensimmäiseksi kysymys, onko vielä ketään semmoisia, joka ei ole ampunut rynnäkkökiväärillä? Kaksi. Selvä. Tämän jälkeen niin annetaan teille pikakoulutus rynnäkkökivääristä. Avis AA. Tässä sillä pakki. Joo. Joo. Ja sitten sitä jatketaan. No niin. Noin. Selvä. Ja sit kippariin lähtee. Nyt kuulitte sen radios, kun muuttuu ääni. Toi L näkyvissä vasemmassa laidassa. Ja sen jälkeen ilmoittaa, että lähetetty. Katos. Minä kerron tässä teille, miten tämmönen sähkösytytysjärjestelmä, mistä palasta se koostuu ja miten se asennetaan tuonne paikalle. Ensimmäisenä tässä on tällainen periaatekuva sähkön allissa. Siinä on johtimet, joiden värit ilmaisee, että minkä tyyppinen nalli on kyseessä. Ja sitten tässä on tämmöinen muovitulppa, joka tekee tämän vesi tiiviiksi. Tämä kestää 2 metrin vesipaineen 8 tunnin ajan. Ja täällä sisällä on tämmöinen sytykeppää. Sitten siinä saattaa olla tämmöinen hidaste-elementti, kaikissa ei semmoista ole. Sitten tämmöinen aloite-räjähdysaine ja varsinainen pohjapanos. Tätä räjähdysainetta täällä on noin gramman verran yhteensä. Kolmonen räjähtää. Palaa! Putkimiina. Jousiteräksestä kierrettyy onttoputki, johon räjähdysaine pannaan sisään. Sytytin, jonka tämä räjähdyssokka on alempi, varmistussokka on ylempi. Varmistussokka pidetään kiinni koko ajan, kunnes kaikki on tehty, langat vedetty, ansotettu ja lähdetään pois. Se on viimeinen toimenpide. Tätä tehtävää varten joukkoja on jaettu 4 ryhmään. Tulitukiryhmä, rynnäkköryhmä 1 ja 2 ja räjäytysryhmä. Käyn ensin lyhyesti niin yleisesti läpi, mitä tapahtuu, ja sen jälkeen käymme vielä ryhmittäin läpi. Tässä on maastosta tehty malli. Asettukaa niin, että kaikki näkee edes jotain tästä. Eli joku etuivi peruuttaa vähän ja sitten takavimiehet nousee niin, että ne näkee. Me olemme täällä. Tässä on tuossa oleva kukkula. Siitä eteenpäin on jontka, jossa on piikkilankaesteitä. Sen jälkeen on bunkkeri. Sitten on seuraava kukkula.
Ja sitten tässä kylässä on kaksi vihollisen hallussa olevaa rakennusta, 1 ja 2. Ja kun... Mikä on siinä ekassa paperissa, mitä me tuolla katsottiin silloin? Eli se tulee yritys sitten? Siihen se tulee se yritys. Noin. Voin löytää sieltä. Tässä on ennen kun ventokoneet lähtee, niin aikaa on 10. Naali 9 Bertta Celsius. Nenä, Bertta, pintauinti tehtävä ruudussa. Hei, mikä juttu sieltä tulee?
Kameran mies on vaara. Tuosta koneesta anastettiin Lornien toimesta suunnistuslaite. Näköjään kerran kesän suintarvasta aikaisemmin myöhemmin syksyllä.